Mutta mun pointti vaan siinä, että niinku, what's the point, että se välillä miettii, että kuitenkin kaikki päädytään samaan koloon. Joo. Oot sä ikinä miettinyt tätä asiaa? Joo, ehdottomasti. Ehkä koska pyrkii elää tietynlaisen uskonnollisen tradition kanssa, niin you come face to face tuollaisten kysymysten kanssa aika usein. Jotenkin musta tuntuu, että ehkä liian harvoin me nykyään kuitenkin pohditaan tuollaisia asioita. Mm. Jos mietitään ihmiskuntaa kokonaisuudessa ja etenkin ehkä niin kuin täällä länsimaissa. Mm. En mä tiedä. Ehkä sellainen mulle henkilökohtaisesti sellainen tavoite, jonka mä asetan itselleni, joka on aika sellainen all encompassing, kaiken kattava, on se, että mä pyrin olemaan paras versio itsestäni, missä ikinä mä niin kuin kapasiteetissa mä työskentelenkään. Että se sitten työpaikalla tai perheellisenä tai ystävänä tai tälleen. Me tehdään virheitä. Joskus me tehdään virheitä tietäen, joskus tietämättä. Ja myös ehkä se, että me tiedostetaan ainakin vähintään itsellemme, että me tehdään virheitä.